Hermes oli eilen tuolla Kokkolan maakuntakierroksella Ullamassa, jossa pelattiin huippuottelu Juhani Tammisen valmentamaa Rahkolan Reiluja vastaan. Nyt on Jyppakatemia täysin lukuinen. Siellä on Joona Ervinkin seiskapakkina aloittanut, päässyt mukaan talkoisiin. Hän on tällä hetkellä vääntämässä pää. Oi mikä laukaus! Oi mikä laukaus tulee viivasta ja Antti Paavilainen tekee kuin taivaan lahja tuon maalin. Minä en ollut tuohon valmis, mutta en usko, että oli Paavilainen itsekään valmis nostamaan käsiä ylös. Aivan käsittämätön pommi Paavilaiselta yläpeltiin. Katsokaa nyt, hyvänen aika. Toki se laukaus lähtee Edelmanin, hyvä torjunta sinne Appelgrenin, nyt heittäytyä kiekon eteen. Sund kiekko Jokiselle, Lehtonen. Lehtonen on vapaa paikka, Lehtonen laukoo kainalaa kohti. Edelman kestää vieläkin. Kiekkoa Jokiselle, Jokinen viereen Lehtoselle. Jokinen, nyt kyllä lähtee laukaus Sundille, haetaan Sund laukoo ja voi! Voi mahtava, mikä laukaus! Sun pysäyttää kiekolla ja painaa yläkulmaan ja on kyllä upeitten laukausten ilta tänään. Siitä paikaltaan lämäri etuyläseen. Oli muuten sellainen pommi tuokin, että sun vinkkaa siinä Paavilaiselle vaihtoehtoja sun tätä kyllä tää lähtee ihan samalla tavalla. Hermekseltä Nelonen vastaan Jyppakatemian ykköstä. Kutsi vääntää tämän aloituksen Kiviselle, Kivinen. Jyppakatemian puolustus hoitaa kuitenkin hommat nyt pienen kiekon karvaansa sieltä. Oliko Kutsi? Kuka sen maalin tappaa lopuksi tekee? Kutsi pyöräyttää taas vanhanaikaisella, mutta eihän se nyt hyvän ja aika voi toista vanhanaikaisella tehdä putkeen. Ei, se Kivinen pääsi lyömään riparit sisään, mutta Kutsi pyöräytti vanhanaikaisen ja pari kertaa löi siihen patjaa. Ja Kivinen tuli ja kiitti. Mä en tiedä, miksi tuo jaksaa naurattaa toi Kutsin vanhanaikaisella. Kaveri on heitti kauan avausmaalinsa viime pelissä vanhanaikaisella ja nyt se aiheuttaa sit makata tuota sen huitamista. Huikee maali. Tomi Sundfors ilmoitti, että Vatti teki 16 peliä 3-1 Jypissä ylivoimakäynteen. Jokinen laukoo ja se on siellä. Kauan ei tarvitse ylivoimaa pelata, kun Jaakko Jokinen laukoo voiton aloituksen jälkeen tilanteeksi 2-2. Ja Hermes pelaa 4-57 vielä alivoimaa. Nyt on Jyppakatemian etsikkoaika. Saman tien aloituksen jälkeen painaa Jaakko Jokinen juuri tuolta kilpipuolen alapuolelta kiekon maaliin. Ja on kyllä melkoinen kolmas erä ja jatkoaika nähty. On kyllä paikkoja ollut kumpaakin päätyyn hurjasti. Kiekko Vaklinille, Vaklin. Hermes saa ylivoiman nyt rauhoitettua. Jyppakatemian päätyy Nikonen, antaa Vaklinille. Vaklin lähteekö laukomaan, vielä pistetteli avaamatta Hermes paidassa. Vaklin! Ja Viljami Vaklin tekee ensimmäisen maalin Hermes paidassa. Veikkaa ja painaa kiekon etuyläkulmaan. Tervetuloa Kokkolaan Viljami Vaklin! Siinä onkin syöttö poikkikentän kankaalle ja ei auennu millään paikka. Ja sitten siitä etukulma erittäin hyvä laukaus ja ruusu ottaa syöttöä ja ei ole valmiina.